it's Niin, joo. Tää on kohdalla. Tää on kohdalla. Tää on kohdalla. Tää on kohdalla.
Sofía.
Thank you.
Näytäkö Pekka tänne sitten sitä? Joo, on. Oli hyvä spini. Kyllä. No niitä sai sen. Pekka, enää pystyis pelaamaan. Ei käsi nouse. Tasa. Ei voi. Mitä? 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 M
Pekka, pane ylös. Ei, kun se on puhuttu. Sä meni pois. Okei, se on loppu.
Thank you. No loppuko, mä en pitäis sen vielä pitkä ottaa, että mä tuun kattu joo kahvin no, tässä. Joo. Kiitoksia. Mitä puuta täällä? Ai pistää. Ei kyllä vielä. Tämä hey, congratulations for the third division list. Yes. Heikö voitti tämän division? Tai tuli toki, mutta tota, nää, 2 nousi. Niin, mutta kuka sen voittaa?